Elmeri Talvisuper jatkuu tulevana viikonloppuna edellisessä pelissä. Tuli kauden ensimmäinen tappio. Miten siinä sillä tavalla kävi ja miten sen peli Antia tuonut harjoittelu? No siinä oli Jymyssä vastaan peliä, niin, niin verrattuna niin kuin alusta tässä, missä on vain koko aika, niin, niin, aika paljon nopeampi oli siellä tiekkäytä kun nurmilla pelata, mutta olisi kyllä hienoinkin kesä, kesäolosuhteet kentän puolesta, mutta niin, niin. löi hienosti palloa väliin ja niin, niin. siinä ei sitten oikein minkään voinut siinä kohtaa, mutta sitten toki eka laaksoa muistaakseni tuli niin ääripylävirheitä ja huolimattomuutta, niin, mutta niin, niin. ne kuuluu vielä talveen ja nyt ollaan tässä sisäpeliin paneudettu ja ulkopeliin kanssa, että huomista, yli huomista kohta. No alusta vaihtuu nyt vissiin samantyyppiseksi, minkälainen on Seinä, Seinäjoen kirjeenvaihtajan kokemus tuosta pelipaikasta lauantaina. No se on oikein hyvä, että niin, niin. ehkä jos Joensuus on paras halli pelata, niin, sit, niin, niin, tuolla Seinäjoella varmaan tulee hyvänä kakkosena, aika samanlainen alusta pallo liikkuu ja on lämmin, niin se on oikein hyvä. Alajärven ankkurit tulee siellä vastaan, onko jonkunlainen oma tatsi tuosta joukkueesta? No aika vähän vielä tullut katsottua, mutta kyllä siellä niin tuttuja naamoja ainakin itselle moni seinäolta siellä pelailee. Ja, niin, niin. En nyt aivan muista, että ketä kaikkea sinne on siirtynyt, mutta niin, niin varmaan kova porukka sielläkin, niin tulee olemaan. Mutta omaa tekeminen varmaan kuitenkin keskiössä. Kyllä, ilman muuta. Että... No peli on kello 11. Minkälaista vaikutusta se tuo sinun aamurutiineihin? No ei hirveästi, että mä oon niin huono nukkumaan pitkään, että niin, niin. ehkä ihan uskon, voi olla ihan hyväkin, että aikasi aamulla liikkeelle ja aamupalat sitten matkalla ja siitä sitten aikaisin peliin, niin se on oikein mukava. Toistaiseksi on nähty vasta Jokeri-paidassa, joko nyt on se peli, milloin nähdään ihan tuossa hienossa ja tyylikkeessä manse Se voi olla, että lauantaina näin käy.